Tervetuloa, tervetuloa Pekka Tammilehto, taiteilija nimeltään Topi Sorsakoski. Mikäs Topi Sorsakoski, Pekka, sinun musiikillinen taustasi on? Se on tuollainen rock'n'rolli-tausta. Et sä olet laulanut niin kuin elämässä aikana enimmäkseen muuta kuin Olavi Virran tuotantoa. Joo. No, miten sä keksit tämmöisen Olavi Virta-tyypin mukaan? Miten sä aloit laulaa hänen ohjelmistaan? Mulla on tämän nykyisen bändin agenssien kanssa tehty keikkoja jo noissa rock-klubeissa. Meillä on muutama Olavi Virran biisi ohjelmistossa ja ne on mennyt kauhean hyvin läpi. Siis väitäksä tosissas, että suomalaiselle rock-yleisölle, punkkareille, kaikille menee siis Olavi Virran vanhat kappaleet? Kyllä ne menee tosi komeasti läpi. Miten se on mahdollista? No ne on kai pienenä kuunnellut tollasia näitä juttuja. No. Kehdosta asti kuunnellut tätä juttua ja kyllä ne toi niitä, mistä ne dikkaa toi punk-musiikki ja toi rock'n'rolli, niin siinä on tällaisia ulkoisia juttuja, mikä ampuu päälle, niin pitää kokea sellaisia tärinä ja vibroja. Tuollaisessa Virran biisissä näissä on melodia ja tällainen. Joka aiheuttaa sen vibraatoa. Nei, kun näissä on taas toisenlainen Olavi Virran juttu, se on toisenlainen juttu, että ne tehdään kevyemmällä tatsilla se sama juttu. No miten sä itse oot mieltynyt, vai onko se mieltynyt Olavi Virran tuotantoon ja Olavi Virran lauluun? Olen. Siis sä oot niinku tosissas, kun sä teet tätä. Totta kyllä. No niin isäsi tunsin hyvin, hänen kanssaan keikkailin. Jossain vaiheessa hän oli enemmän tämmönen tango- ja humppalaulaja ja soittaja. Onko sä keikkailu itse isäs kanssa? On, kyllä. Me veljeni kanssa oltiin siinä pari vuotta ja saatiin kenkää, kun liian pitkä tuka tuli silloin. Järkkärit. Ei ole tykännyt meidän touhuista. No nyt te olette yhdistänyt kuitenkin ja tuoneet tämän musiikin, sanotaan vaikka niin varsinaisten pitkä- ja väritukkien ulottuville. Mun täytyy sanoa, että heillä on sitten paljon laajempi musiikkimaku kuin esimerkiksi minulla. No mulla ei nyt laaja olekaan, mutta ei mun musiikkimakuni yletä sinne punkkarien systeemeihin. Heillä tulee tänne päin. Hyvä näin. Mistä nimi Topi Sorsakoski? Se on tällainen muusikko inside-vitsi, tuolla pitkillä matkoilla keikkabussissa keksitty hävytön, härski juttu, mutta sitä ei viitti kertoa. No ei, mutta se on hauska, että tuli esiin tämä ulottuvuus. Siis todella ne väsyttävät muusikkojen pitkät matkat busseissa paikasta toiseen yleensä öisin. Siellä lopen uupuneena syntyy semmoinen ihmeellinen huumorijärjestelmä, joka ei avaudu kyllä ulkopuolisille. Tuskin se on tarpeen. Minkä takia sä levytit juuri näitä vanhoja kappaleita koko LP-levyllisenä, etkä esimerkiksi tilannut uusilta iskelmäsäveltäjiltä niin sanottuja uusia iskelmiä? No siinä on ensinnäkin, mä sain tehdä levyn, niin en mä tiedä onko se niin, ajattelenko mä sen niin egoistisesti tai kun mä saan tehdä levyn, niin mä teen sellaisen levyn, jonka mä saan sitten joskus näyttää lapsille, että faija, isoisä on laulanut tällaisen, että mä oon ylpeä siitä levystä. Mä oon saanut levittää sellaisia kappaleita, mistä mä pidän. Matkitko sä tietoisesti Olavi Virtaa vai oletko vain omaksunut tyyliä ja laulat niin kuin itsenäsi? Onko sä Pekka Tammilehto silloin, kun sä laulat sitä tangoa? Oon. Minä aukasen suu ja huudan. Laulan, että sieltä tulee mitä tulee, sitten se on siinä. Kuunnellaanpas mitä tulee, nimittäin mä tykkään kovasti tangosta. Hurmio, ole hyvä ja tulkitse se meille.